mun katsojat. Tänään me Hello. kuvattais tämmöstä Clash Royale-videota mun kaverin kanssa. Elikkä eka me voitais vaikka aloittaa näillä chesteillä. Joo. Ja siihen mä uppaan nää minionit. Sitten otan nää free chestit täältä, niistä ei kyllä ikinä tuu mitään. Bomb towerkin on aika turha. Mä en käytä bomb toweria. Ja mä mietin, miten tämä golem dekki ei toimi. Sitä mä tein uudestaan. Mä katoin malli yhdeltä tällaiselta. Toi upataan jos. Me voitais vaikka tehdä tästä kakkosen joku bomb tower dekki. Niin. Tähän pitää varmaan laittaa knaitti. Tosin giant. Elikkä siis me voitais pistää tähän 2v2. Tää mun kaverin kanssa. Oota, mä teen mulle bomb tower. Joo, mulla on Dream Maski-dekki. Okei, se ois sit hyvä yhdistelmä. Mä laitan spearit. Joo, pistä vaan spearit. Näit saakin pitäis levolla. No siis mä ajattelin just että mä voisin kuvata mun mihinköhän tää vaihettais? Otetaanko vaikka Greensiin? Mode Clash of Clans Joo. aloitti alusta. Se aloitti vaan yhtäkkiä alusta. Noin. Ja tää on totta. Elikkä nyt mä oon valmis. Vois mennä vessaan ja sitten näin. Tää on tosiaan mun eka Clash Royale video, kun mikään muu mun videosta ei oo mennyt perille. Niin. Se on vähän harmin paikkaa, kun mä oon jo näissä 704 trofeissa. Et alle 100 trofea, niin me oltais tuolla Barbarian Boatilla. Goblin Stadium. Oh. Hei, meillä on 6. Ei oo hauskaa. Niin. Ai niin, toi on toi hyvä trolli. Ykkösen golem. Niin kun mun 3. gianttikin on parempi melkein. Oh no. Mitä mä voin tehdä tolle? En mä halunnut pistää. Tää peli taas enkä gianttia. Ei okei, mä pistän noit toiselle towerille. Dream Maskit vai minne on? Joo, pistä vaan toiseen. Towerille. Sinne ei oo mitään. Mulla on nyt Fireball. Fireball. Ja nyt sä voisit alkaa myös kuvata. Kyllä yritän. Jos toisella ei ole niinku mitään muut kuin joku Jack ja Fireball, jotka on jotain lentäviä. Okei, mä pistän tohon Pekka on mun lempparikortti, mutta myös inhokki. Se voi varmaan sanoa myös tolleen. Okei, toi saatiin siitä tuhottu, mutta toi Pekka ei. Pekka on niin kauhea. Sitten sillä on niinku joku Pekka ballooni. Se on niinku mahdotonta. Bomb tower on kyllä aika tehokas. Mä haluaisin oikeesti eniten Pekkaa. Mitä mä pistin taas jonkun Fireballin? Ei. Ai se niin oikein. Mä kolmistuhoa ton pissin. Mun Megamini on voitti tuonne! Baby Dragoni! Oikein se on mahdollista. Ja nyt toi on niinku mahdoton. Pekka.
Me ollaan kuule vähän kusessa. No, paha vastus. Niin kun meillä oli se kutosen ja noilla oli itse Niin, ja kattokaa nyt noitte höögiä. Itse mun rannelli. Noilla oli joku balluuni, Pekka. Mä oikeesti niin inhoon Pekkaa. Mäkin inhoan Pekkaa, se on mun vastas. No, Niin. mä nyt kun on täällä ehkä vuotta, kun ei palasta. No mennään uuteen. Pelaaks mä... Me pelaa Intogameingia. No ei se tule. Joo. Elikkä vaihdaanko mä vaikka mun dekkiin siihen Giant Princeen? Joo. Noniin, kutsu. Elikkä tosiaan tää on mun joku Giant dekki. Ja nyt joinotaan tähän. Mitä? Oho, se oli vahinko. Noin. Noin. Mentäisikö siitä tässä välissä yhteen perusbattleen? Mun kaverin tila niinku loppuu jotenkin. Joo. Mä pidät rimmaa sitten kunhan kaikki. Niin. Ajat bollit eikä. Niin siis voiko sä nyt niinku taas kuvaa video? No niin, toi Three Musketeers rektaa. Niille on saanut niitä fireballeja kuitenkin kaikki. Nyt me ollaan toi vastustaja niinku vähän ripperino. Me kuvataan sitten ehkä uusi. Tai Joo. muun kanavalle. Tai ehkä myös Niin. Tai no kuvataan vaan sun. Sitä... Niin. Onko vielä kattonut sitä YouTubessa on se yksi Mauno ja sen kaveri pelaa sitä mikä se oli se yksi haaste se? Ai sit chilihaaste. Niin. Se oli ihan kiva. Ha, nää tuhlaa oikein. No, Me ollaan... Noi on taas seiskaan. Niin mitä? Nyt noi rektaa. Three Musketeers Golemi jos sais niin. Ei 4 musketeeria. Boom. Toivo sulaa. Vielä Megamini on päällä. Mini Pekka. Sitten mä pistän Giantin. Oho. Onko se Giant siitä? Ei! Ei oo todellista. Oi mikä höögi. Otanko... Ei ehtinyt ottaa screenshottia. Miten? Saaks näistä 2v2 chestejä? Mä avasin tän chestin. Mä sain ground chestin. Mennään vaan. Onko nyt legendaari? Ei! Molemmat sai ground chestin. Jes, mä sain bomb toweria 3. Epikki tuli. Nyt mä nuppaa tälle kakkoselle. Se on kyllä niin hienoa, kun mulla on 3 epikkiä ja 2 niistä on kakkosen. Valluini olisi niin siisti saada. Siis Mulla on ballu. toinen mä stoppaan mun videon tähän vähäksi ajaksi, kun mulla kaverilla lopputila. Elikkä siis tosiaan me nyt jatketaan. Hello! Ja nyt, okei, se video meni äsken pilalle, joten toimisin pausella sen videon. Joo. Ja Mun piti poistaa vähän mun videoita täältä. me voitais ehkä siirtää tähän johonkin näiden tilalle tämmönen bomb tower. Joo, tässä tää mun dekki. Ja me aletaan pelaamaan tätä ihmistä 2v2. Olisiko sulla mitään, mihin sä haluaisit, että mä siirtäisin bomb toweriin vai onko tää niinku hyvä sun mielestä? Pistää bomb tower itse asiassa. Ehkä minioneihin. Tai no joo.
Pistää vaikka se Goblin Barrelin veikkaan. Joo. Okei. Noniin, elikkä nyt mä joinaan. Toivottavasti ne ei oo niinku, että ne on kavereita. Jes, sekin on kuutsen. Ne. Joku Hyperbox ja aina Kika 234. Noin. Ei! Kato nyt mikä höögi. Kato nyt mikä höögi. Ei tolle voi tehdä mitään. Oho! En saanut kuvaa. Mä pistän nyt puolustukseen Bomb Towerin. Tai no pistäisikö tohon Infernoon? Noin. Joo, mut se sai vähän damaa. Jos mä pistän pienet minionit. Hopla. Ei balluuni. Painhokki kortti. Sinne iskeä balluuni. Älä saa toista. Yes. Skiliarmi. Noin, nyt toi toinen. Niin kun me hävitään jollekin Dark Prince deckille. Tää peli on taas niinku tosi reilu. Toisella on niinku Dark Prince ja toisilla on niinku... Oikeesti, tässä on vähän enemmän eliksiiriä. Niin, paitsi ettei pelkällä eliksiirillä voita. Mä puolustan. Joo, puolustat riimasketeerillä ja vähän äkkiä. Okei, se saa. Valvoin saa yhtään hittiä tuolla. Tuo! Ei! Molemmilla puolilla on 2 musketeeria. No! Oikeesti. No, kyllä me saatiin toinen torni. Hei! En tulla arveita. Joo, pistetään vaikka tämmönen nopea hyökkäys. Ykkösen eliitit. Ykkösen eliittibarbaarit. Häh? No, toi mun Prince Giant rektaa. Se on aika hyvä. Niin, melkein jotain damaakin. Jes. Riimaskin. Tuu! Ei ole! Ei. Ei oo Melkein voitettiin. Melkein. Me ehkä lopetan. Tai no, ehkä otettais vielä 1 2v2. Joo. Ota vaan. Mä kutsun. Ei mun pelaa. Mä yritin kutsua sua. Se voi varmaan tulla kattoo meidän tube-hommia. Se on siis yksi meidän kaveri, se Teemu. Joka on tosiaan tässä, oliko se Kutosareenalla? Workshopilla. No on mäkin nyt aika huono. Tekstari tuli. Joo, kauhea ääni vaan esiin. Muuta kuin että me ollaan kusessa. Paitsi ettei ollakaan. Vai vitsi, saa niinku 2 damaa. Yes, Giant Skeletoni. Hei, epää! Hirveä mini-Pekka. Ais visu, teit meitä. Ei tää todellista hyvää. No se on vielä 5 niinku. Noin. Nyt prinssi hakkaa sitä päähän.
Sitä tornia. No on sillä nyt toi kuningattaren pää. Jota se voi hakata päähän. No niin, pistä jotain. Kyllä me revitään vielä toi torni alas tuolta. Niin, me revitään. No niin, otetaan nyt kädellä tosta parit palaset. Ei toi oikeesti todella, mun Megamini on rekta oikeastaan. Ais visu. Hidasta. Hidastus. Ootas menee joku. Tosiaan mun... Onko sä vielä kertonut mikä oli sun eka lege? Näillä videoilla. Se oli tosiaan toi Ice-visu. Mä voin paljastaa sen. Niin. Mun eka lege oli Ice-visu. Mulla käytä se edelleen, se on mun kakkosella. Tosiaan nyt silloin 4 legeä. Miksi mä nyt ton Bombtowerin tonne pistin? Siinä on tommoset siistit piikit tuolla alhaalla. Ronaldinho meitä vastaan. Ronaldo. Meitä vastaan pelaa Ronaldo. Ronaldinho. Ärsyttävä. Hopla! Nyt toi Pekka ei saa onneksi paljon damaa. On meitä viimasta. Noniin. No ei tää ole todellista. Onneksi ykkösen. Koska Three Musketeers hoitaa homman. Boom! Me pittiin se alus. Three Musketeers on niin hyvä kohde. Jos... Nyt noustaan tällä. Hopla! Oi, se saa damakea. Mennään suoraan kinkauille. No toi kyllä... Toi! Saa ne alas. Älä mene siihen prinssi. Se on aivan. Siis mä saan minionit vielä. Noin. Toi ei varmaan ihan heti revi. Tässä voi kyllä kuulua tässä videossa myös vähän erilaisia ääniä. Joo. Koska me ollaan lähellä Manskua. Mannerheimin tietä siis. Et ole tosissasi. Jos toi Minion Horde häipyis tosta. Ei, hella. Nyt me ollaan kusussa. Tasapeli. Yes. No Pekka dekkii vastaan. Hyvin, mä ehkä lopettelisin tän videon tähän. Mäkin ehkä lopettelisin tän videon tähän. Ja siis tilatkaa kanava, jos ette ole vielä tilannut. Ja pistäkää like ja kommentti. Mut siis tosiaan, nyt se ois moro.